Minä pieni Nalle ystävä, ja jokaiselle pieniä ruusuja. On lämmin tuo ystävä polku rakkauden, on kissan pennun lailla ja koiran pennutu. On ystävämme lämmin tuo taika rakkaus on, on ystävämme tuo taika portin luo. On ystävä ruusut nuo, rakkautta tuo, on lämmin tuo ystävyys aina. Minä Nalle pieni, jaan ystävyyruus. Toivotan ihania joulun odotusta. On lämmin tuo ystävä meillä, taikaa rakkauden. On lämmin tuo ystävyyden taikaa. Kuta se voi tätä olla.